Niin. Nyt on salikortti hommattu ja... Kävin salilla ensimmäisen kerran nyt ja illalla sitten lenkille tuossa. Hoho. Salikorttikka halapa on saatana. 55 € 31 päivää ja... Plus siihen tuli sitten vielä niin... Korttimaksu vitosin, kun ensimmäisen kerran kun otti, niin 60 yhteys. Mutta jatkossa se on sitten se 5-5 kuukkaa sitten. Onhan sinä se toinen halvempi, se oli se iPori, mutta siellä ei ole kuin karrosia ukkoja, niin on se mukava, kun sinä näkee vähän tiukkoja persitäkin välillä kuin reina, niin tulee semmonen iloinen mieli ja näin. Onhan tuossa vielä tuo yksi peliksiri, se on tää kolmekin salia, mutta käypä nyt tuossa uimahallilla. Uimahallisalille ja mieluummin minä tosiaan niin mieluummin minä sen 60 nyt laitan tuohon salikorttiin, kun viikonloppuna ryyppenen jossain vitu olusilla. Ja sitten on viikon roppa jumissa, kun viikko mennään siihen, että pallaattuu roppa kunnolla. Ja tässä vaiheessa on nyt hyvä tuo sali ottaa mukaan. Saatan minä joskus kuvuillakin siltä jotta. Mutta tuolla on aika paljon aina ihmisiä, niin vähän sen mukaan aina, että miten heilu sen kameran kanssa, että eivät häirinny. Mennään tuossa pihaan ja luetaan siellä sitten katsotaan yhtä naurettavata kirjettä, mikä mulle tuli. Naurettavata kirjettä. Liittyen yhteen runkkariin nimeltä Isännöitsijä. Tämä ei ole haaste käräjille, vaan tämä isännöitsijä on toimittanut mulle haastemiehen kautta hallituksen kokouksen. Hallituksen kokouksesta niin tämmöisen jonkun päätöksen, mitä ne on sillä tehnyt. Luettipas sieltä. Todettiin, että huoneisto ja minun huoneistonumero on sitten käyttöoikeuden haltija Jouko Kärkkä, siellä on kamera huoneistossa eteisessä, jossa kamera kuvaa piha-alueella kulkevia ihmisiä. Kiinteistöliiton juristin Maija Liukkosen mukaan menettely täyttää rikoslain kotirauhan piirin kuuluvan salakatselunimikkeisten tunnusmerkit, josta seuraa rikosoikeudellinen rangaistusseuraamus. Päätettiin yksimielisesti kieltää luvaton kameralla kuvaaminen, mikäli Jouko Kärkkänen ei noudata kieltoa, asunto-osakeyhtiö tekee poliisille rikosilmoituksen. Mitähän tähän nyt sanoo? Elikkä ensinnäkin tämä äijä on toimittanut haastemiehen kautta mulle tämmösen lapusen ja tätä tullut mulle itse. Hei! Nyt! Haastemiehen kautta on mulle tämä toimittanut tämmösen lapun, josta se on itse joutunut vielä 30 maksamaan. 30 € maksamaan, että se on tämmösen lapun mulle toimittanut ja lähettäpäs purkamaan tätä, niin salakatselua. Salakuvaamista. Ei vittu, nämä ihmiset on sekaisin oikeesti. No. Pottupas tässä nyt ensinnäkin paljastaa semmosen jutun, että kerrotaan tämä nyt kaikille. Tässähän on kamera, tuossahan on tommonen tarra, että kameravalvonta. Mutta täällä kun ei oo ikinä kuule ollutkaan mitään kamerata. Tää ei oo ollu ikinä edes mitään kameralta koko vitu ettes tilas. Mä tämä on vaan kusetusta. Niinku joku joskus arvasi, että tämä on huijas mua. Siinä lukkoo lappu, tässä on kamera, mutta ei tiellä oo mitään kameralta. Tiellä on ikinä ollutkaan kamerata. Ja esimerkiksi minun vuokraantaja tietää se. Mutta tämä runkkari... Voi hyvä isä sentään. Kyllä minun täytyy, kyllä patun täytyy sanoa nyt, että voi hellan tutteli tenttä. Saatana, on ikinä koko kamera tai ollutkaan tuossa etteessä, kun tarvoa, että siinä on kameran valvonta, niin... jos tämä kamera kuvaa piha-alueella kulkevia ihmisiä, eihän tämä ukko tiedä hevon vittuakaan mistä. Ukkohan on kahtonut minun YouTube-videota, mutta se nyt luullut, että tuossa on joku vitu valvontakamera, joka kuvaa, kun minä itse kuvannut, silloin kun minä itse olen vaikka tuossa pihassa kuvannut itteni, niin tämä runkkari luullut, että se on joku vitu valvontakamera.
riistakamera, mikä sillä kuvuu. Jaa, se on se ihteri tämä ukko, tämä isännötkijä tässä kokkoksessa on. No, se on ihan oikein nimitys, ei kun hame pielen vuo. Melko neiti tunnut perkele oleva vitu runkari saatana. Vittu mikä runkari. Mikäli Jouko Kärkkänen ei noudata kieltoa asunto-osakkeet tekee asioita poliisin rikosilmoituksen. No ei kun vaan tekemään rikosilmoitusta sitten, vitu runkari. Ei kun vaan tekemään rikosilmoitusta kuule. Itse asiassa haastemieskin naaro tälle koko jutulle. Että onko tämmösiä vitun palikoita oikeesti tässä maan päällä olemassa. Että tuntuu niitä olevan. Siinäpä tekköä rikosilmoitus. Vittu. Siinä on lappu, saatana. Vittu. No sitten kirje tullu. Moro Pottu, tässä on sulle pikkunen lahja. Laitan kirjekorin mukaan, niin laitatko tarveja tulemaan. Oot paras blokaaja, älä lopeta ikinä. Käähän vieremmällä mukaan. Antti. Mitäs se Antti on tänne laajassa? Lyijykynä. Siinä on kaksi pikku aatta. Porsche. Kaksi Porsche. Oh, sehän on kaappakassivideo ja perinteinen kaappakassivideo. Kanamunia saatana. Kaksi pakettia on kanamunia siinä. Maitorahko. Vittu marsalkka kahvia. Enpä tiedä mitä kahvia on tuo. Siellä on saskia. Pissyvettä ja jotain vitun kasvissekoituksia ja juustoja. Leippe. Emäntähän on kasvissyöjä, niin näitä saatanan kasviksia joo. Kyllä minä itsekin syön näitä kasviksia. Kasvikset on hyvää. Hyvä homma. Ei sinne mitään. Semmosta kaappakassia ja siellä musta murja, niin kahta, että löytyisikö teiltä mitään herkkuja. Ei oo herkkuja, sä oot syönyt herkut joo. Nyt oot kaikki syönyt. Hei hei. Tuossa kun porukka sitten on kolme päivää ollut olusilla, olutjuhlilla, niin sunnuntai-aamuna ne on sitten tuon näköisiä. Pottu on salilla virkeänä, tai sitten muu porukkina on tuon näköisiä. Ei vittu, on siinä saattanut ukolla olla rapuulla. Kotkan meripäivillä. Ei vittu. On sinä nuoma pikkusen turpeensa ukolla. Ei vittu. Yleensä minä en lähde iltalähen juttuihin paljon reakkoa, mutta tässä on niin näkövammainen, niin pappi pahoin pietettiin bussissa. Niin tästä sen nyt näkytä, mihinkä vittu se... Kyllä sen tästäkin näkytä, mihinkä se tämä maailma on menossa. Mies, joka ei mie mitään, niin vittu nyrkillä hakauttaa nuoma. Kyllä tuommoset runkkarit vittu, jotka tämmöset tekee, niin ne pitäis vittu polokkee suohon. Turppa ja suohon polokkee kalloon myöten. Tämmösiä raakkapääpäsiä, niin mitenkin, että minä en niinku tajua, että minä en sitä tajua, että miten pystyy olemaan nää raakkoja immeisiä. Näkövammasta mennä. Mitä vittua, mitä semmoisen ihmisen päässä liikkuu? Ei sillä kyllä liiku mitään. Helvetti. Ne on just näitä saatanan kaiken maailman nistejä ja vitu hörhöjä, niin tämmöstä ne touhuu. Mitä sinä täällä huuat, pörkelee? Laatikkonaama. Vittu nyt. Ah.
Älä nussi minua persiiseen, älä nussi persiiseen.